Karjalan aloillinen kansalaisjärjestö Kantakansojen tieto- ja oikeusnuoriso keskusneuvont on voittanut Venäjän presidentin apurahasäätiön apurahan, joka on tarkoitettu tiede-, koulutus- ja valistusala edistävien hankkeiden tukemiseen. Käynnistettävä projekti Karjalan kieli menneisyydestä tulevaisuuteen kestää vuoden. Nevont Kantakansojen tieto- ja oikeusnuorisokeskuksen rinnalla partnereina hankkeessa ovat etnokulttuurikeskuksien ja kulttuuriperintöä säilyttävien järjestöjen yhdistys EHO, Periodika Kustantamo ja Karjalan tasavallan kansallisuus- ja alue- ja politiikan ministeriö. Hankkeella on kaksi tärkeintä tavoitetta. Hankkeessa tähdätään karjalan kielen nykyaikaistamiseen sekä siihen, että se olisi internetissä enemmän esillä ja sosiaalimediassa enemmän käytetty. Toinen tavoite on lisätä oppilaiden keskuudessa motivaatioita ja mielenkiintoa kielen oppimista kohtaan. Meillä on kaksi sellaista tavoiteryhmää, eli opintolaitokset, joissa opetetaan ja opiskellaan karjalan kieltä, ja sitten kansalaisjärjestöt ja kieliaktivistit, jotka käyttävät karjalan kieltä ja haluaisivat edistää sitä myöskin internetin kautta. Hankkeen yhteydessä opetetaan sosiaalisen median käyttöä kaikille sitä tarvitseville. Inna Nippolaisen mukaan monilla kansalaisjärjestöillä, jotka tekevät työtä karjalan kielen ja karjalan kulttuurin edistämisen alalla, on paljon erilaisia ryhmiä ja internetresursseja, mutta usein puuttuu tieto siitä, miten voi käyttää ja hallita niitä. Tämän lisäksi hanke sisältää muitakin toimenpiteitä. Meidän hankkeen sellainen sisältö on sarja seminaareja, eli seminaarit pidetään melkein jokaisessa Karjalan tasavallan piirissä ja kutsutaan osallistumaan kaikki halukkaat, kaikki kieliaktivistit ja kansalaisjärjestöjen työntekijät ja koulujen opettajat ja tavalliset asukkaat, jotka osaavat karjalan kieltä ja haluaisivat käyttää sitä ihan arkielämässä. Hankkeessa löytyy tekemistä ja ohjelmaa niin nuorille kuin vanhemmalle väelle. Sen aikana käynnistetään kilpailu ja valitaan parhaat käytännöt, suunnitellaan ja toteutetaan seikkailupeli, järjestetään pyöreä pöytätilaisuus, jossa keskustellaan yleensä karjalan kielen tulevaisuudesta ja tulevaisuuden näkymistä Karjalan tasavallassa sekä palkitaan parhaiden internetprojektien luojat. Reino Ruge, Vladimir Slavov, Nikita Lukin, Viestit Karjala, Petroskoista.